Moikka. Tällä kertaa vähän taas lipsahdetaan tuonne business-laitteiden puolelle. Netgear lähetti Orbi Pro Wi-Fi 6-mallin. Tämä on tämmöinen yrityskäyttöön tarkoitettu Wi-Fi-systeemi, joka siis perustuu taas tähän tukiasemaan, satelliittiin, ja sitten siellä on semmoinen backhaul-kanava, jonka kautta ne viestii. Meillä on ollut tässä 4 vuotta käytössä tämä Orbi Pro entinen. Tämä on ollut tosi hyvä, mutta tekniikka kehittyy ja nyt on tullut tämä Wi-Fi 6, eli 802.11ax. Ja se tietysti kiinnostaa saada myös tänne toimistolle, että päästään uusilla laitteilla siihen huippunopeuteen. Pitkään olikin niin, että näissä oli reitittimissä oli tämä tuki, mutta okei, mitään laitteita ei tullut, mutta nyt on, niin päivitetään. Tämä maksaa noin 700, tämä perus luota, missä on yksi tukiasema ja yksi satelliitti. Sitten jos haluaa lisää satelliitteja, niitä saa, on semmoinen noin 1000 paketti, missä on sitten 2 ja näin, mutta tämmöiseen 104 toimistoon, niin tämmöinen yksi tukari on ihan niin kuin, ja yksi satelliitti on ihan niin kuin plenty. Tämän pitäisi olla erittäin helppo ottaa käyttöön, ja ajattelin, että videon aiheena voisi olla vähän se, että miten se nyt sitten sujuu, että onko se nyt sitten niin superhelppo. Meillä on tämä vanha pömpeli tässä näin, ja avataan ensin tämä, ja vaihdetaan se sitten tuohon tilalle. Tässä on eka purkki. Tässä on toinen purkki. Joo, tämä on se reititin ja toi on se satelliitti, mutta nämä on ihan samanlaiset. Ja täällä pohjassa taas sitten tosiaan tämä, mistä on tosi hyvää mieltä, että Netgear ilmoittaa näitä salasanoja täällä pohjassa, ja että ne on jotain järkevää. Kun ne yhdistää 2 sanaa ja sitten numeroita, ne on todella helppo muistaa. Tämä on, tämä on tosi hyvä käytäntö, koska aika monessa ne on jotain ihan vaan aakkossotkua, ja ei niitä koskaan muista pitää aina katsoa, niin Netgearilla ne on fiksusti. Ja sitten täällä onkin vaan 3. laatikko, missä on ilmeisesti muuntamot. Täällä on tämmöiset seinätelineet myös, joita emme ota nyt käyttöön. Täällä saisi seinälle, jos taisi joku kahvila tai muu, niin ihan jepa voisi laittaa tämmöisen. Ja sitten on nämä muuntajat. Ja niihin on taas toki sitten, tuossa on toi Brexit-mallin pää. Ja täällä on sitten, ehkä on, jos saa täältä irti, noin. Tuossa on toi europää. Eli se vaan naksahtaa tuo. Nämä on aika syvällä täällä kuopassa. Noin. Ja nyt sit seuraava vaihe tässä on se, että pitää ladata Netgear Insight-appi. Ja tää on vähän sama homma, kun sinne tosiaan kotiin on sitten ne Nighthawk ja Orbi-apit, joita jotenkin sitä Orbia on käyttänytkin, mulla on Orbi kotona. Niin tää on sitten siitä vähän niin kuin Pro-versio, joten otetaan se nyt tuolta ensin. Mä oon vähän sitä mieltä, että vois ehkä yhdistääkin näitä appeja välillä, koska ne on tosi monta eri, ja oli semmoinen joskus, kun Netgear Genie, ja se ei ole taas sitten vuosiin ollut enää, ja sitten on tullut tämä Nighthawk ja Orbi, ja nyt on sitten tämä Orbi Pro ja kaikki,
niin kuin vähän tai erikseen, mutta sen mä tiedän, että tämä Insight on semmoinen, millä saa sitten näitä kaiken näköisiä ammattijuttuja toimimaan. Että sillä pystyy nyt kytkimiä ja muita ohjaamaan samalla tavalla. Että sikäli se voisi olla perusteltua, mutta ne kuluttajakamat voisi olla kyllä kaikki samassakin. Sitten ehkä odotellaan tässä. Tämä ei nyt liity Netgeariin, vaan tämä liittyy siihen, että mä vaihdoin Apple ID:n salasanaa. Nyt se tulee sieltä. Ja miksi mä tein tämän nyt ensin on se, että mä sain tämän tätä nopealla wifillä asennettua ennen kuin sitten mä katkaisen ton. Ja meillä on tässä siis verkko sillai, että tässä on niin kuin, tuolta lähtee vaan piuha tonne ja sitten tommonen varsinainen kytkin jakaa noin. Jakaa ton verkon. Mutta toi on niin kuin palomuurina ja näin tässä edessä. Noin, nyt meillä on tää Netgear Insight. Tämä on nyt hyvä puoli, että näihin kaikkiin käy sama tili sentään. Se vielä puuttuisi, jos pitäisi. Nyt se pyytää, että you do not have country set in your profile. It is required in order to proceed further. Ja tämähän varmaan on englanniksi sen takia, että mulla on tää puhelin englannilla. Mutta nyt ei anna tehdä mitään muuta. Hyvä. Minä haluan mennä sinne asetuksiin, minä korjaan tämän virheen. Tietokone, älä ole minulle julma. Noin. Nyt se päästää tänne. Country. Nyt ollaan varmaan siinä vaiheessa, että voidaan sammuttaa toi vanha ja panna uusi piuhoihin kiinni. No niin. Nyt on siis siirretty tuolta piuhat. Lähinnä virtajohto. Laitetaan se kiinni tonne. Sitten oli niin, että tosta tulee se internetti tuohon. Sitten nämä oli tuohon sisäverkkoon erilaisia juttuja. Ja tosiaan tässä on yksi internetti ja sitten neljä LAN-porttia. Se ei vielä malta merelle vie yrityksessä, mutta tuolla on erillinen kytkin sitten. Alhaalla nyt se vilkkuu. Insight Managed Scan Network Scan Barcode or QR Code. No tossahan on QR-koodi. Se kysyy kameran käyttöoikeutta ja sitten luemme sen. Noin. Ja tässä se kysyy sitten, että Network Location, siinä antaa nimi. Ja sitten laitteen salasano tähän näin. Ja missä maassa ja mikä aikavyöhyke. Code detected, please wait. Nyt sitten voi antaa laitteelle nimen. Joo. Setup in progress. Congratulations. Ja nyt se sitten lataa uusimman laitteen. Laiteohjelmiston ja määrittää sen. Ja nyt se sitten on. Siellä se nyt näkyy. Pystytäänkö sitten? Nyt tuli Terror Occurred. Niin meidän pitää varmaan ottaa siihen wifi-verkkoon yhteys kohtapuoliin. Configuration in progress, sen takia ei voi. Ja device Netgear toimisto rebooting, se sanoo tuossa heti. Ja mä en ole siis vielä wifissä kiinni, vaan se on mä oon nyt 4G:n kautta tässä. Eli tää näyttää menevän aika sujuvasti. Device is rebooting. Tässä on nyt mennyt 4 minuuttia siitä, kun tää alkoi tää homma. Eli vielä ei ole hampaat kasvanut. Ja varsin automaattista tuntuu olevan. Sitten seuraava haaste on se, että lisätään toi tukari tohon. Vaikka mä kyllä epäilen, että pelkkä tääkin riittäisi tähän toimistoon, mutta device online.
Ja toikin sanoo toi meidän nassi, että network changed. Ja nyt se sanoo sitten, että connected. Ja täältä me voidaan sitten mennä. Tap OK. Ja nyt tässä sitten device mode on router. Nyt muutetaan sitten muutetaan toi wifi-nimi. Ei pannut vakioa tuohon. Puhtaasti laiskuutta, koska meillä on lukemattomia laitteita, jotka on konfattu menemään tähän wifiin, niin käytämme samaa. Ja nyt se varmaan vaatii sitten taas, että se käynnistyy uudelleen ton jälkeen. Mutta ei voi sanoa, että tämä olisi kauhean työlästä, jos tässä nyt meni tosiaan kaikki 5 minuuttia. Mutta josko lisätä se, josko yritetään niin lisätä se satelliitti. Mitäs semmoinen sitten käy? Se on tuolta. Eli painetaan tuolta plussaa, add Orbi Pro Satellites. Ja nyt mun pitää viedä toi tonne toiseen nurkkaan. Mutta nyt lähdetään lisäämään sitten tätä satelliittia. Se tuolla vilkuttelee. Tosta. Joo, tää on tosi hyvä. Wait for the LED to light solid white. Nyt se vielä tuolla sykkii, se on siis tämä valo. Ja se on just se käynnistymisvalo siinä satelliitissa. Ja sitten kun se palaa kiinteästi, niin sitten se on valmis siihen. Ja nyt pitää sanoa, että kahdenlaista kokemusta näistä kuluttajaorbeista ainakin. Joskus menee niin kuin ei mitään. Kaikki pelaa hienosti. Ja sitten etenkin, jos on ollut aikaisemmin käytössä ja joudut tekemään resetin sille, niin saattaa aika montakin kertaa joutua laittamaan. Ja just tuossa taistelin semmoisen Orbi Voicen kanssa, mikä meillä oli ollut testissä aikaisemmin. Se jäi ylimääräiseksi. Ja mä ajattelin, laitanpa sen kotiin. Ihan kiva semmoinen kaiutin, vaikka ei ole kiva se wiretap-ominaisuus. Siinä ei ottanut sitä Alexaa käyttöön. Mutta halusin kaiuttimeksi sen niin tunnin resetoin ja koitin ja resetoin uudestaan ja näin. Niin se on vähän silleen, joskus menee hyvin ja joskus ei. Nyt toi tuolla palaa, edelleen se sykkii. Nyt on mennyt 2 minuuttia ehkä. Se yllättävän kauankin sitten, kun se lakkaisi sykkimästä. Kuvailen teille tässä tätä jännittävää tapahtumaa. Niin sitten päästään painamaan tätä nappulaa tästä näin. Sitten juuri kun luulet, että se itse asiassa nyt jo lopetti sykkimisen, ei sitten se vielä sammuukin, että tämä olikin vielä sykkimistä. Mutta näistä se on niin kuin arjen pienistä asioista rakennettava ihmisen jännityksensä. Lopetan nyt se sykkiminen, mä en jaksa enää odotella. Nyt se palaa sinisenä. Nyt mä teen radikaali irtiota ja painan tätä nappia. Press the sync button. Jaha. Nyt se detektoi. 0 of 1 on added. Mutta tää on nyt niinku hyvä, että tuo vilkkuu. Ja tuokin vilkkuu. Ja jossain vaiheessa kun ne löytää yhteisen sävelen, niin sitten ne lakkaa vilkkumasta. Mutta tää on joskus se haastava kohta tässä. Että onnistuuko tämä. Löytävätkö he toisensa? Sittenhän on tietysti mahdollista, niin kuin jos se nyt on ihan älyttömän tuskallista ja vaikeaa, on mahdollista tehdä se niin sanottu backhaul myös niin kuin vetämällä kaapeli, mutta sitä en halua mennä siihen. Haluan, että tämä onnistuu, koska nämä melkein näkee toisensa, tai siis että minä näen tonne noin, niin kyllä sen pitäisi tästä mennä, ja niin kuin sanottu, tuo edellinen purkki ihan ei okei toimi. Mutta joskus on vähän vaikeuksia. An error occurred. Tätä minä vähän pelkäsin. Search again. Nyt pitäisi ehkä mennä painaan taas sitä nappulaa. No nyt en tiedä sitten kuka oli tyhmä, minä vai tämä appis. Mutta nyt se sanoo taas, että ei onnistu. Yritettiin uudestaan, ei onnistu. Sitten mä tuun tänne, mä otan finished, että mä otan tämän uudestaan. Täällähän tämä sanoo satellites 1/1. Ja Orbi Pro Satellite 1, Mesh Link Status Good. Eli siis tämä olisi pitänyt tehdä vaan sitten, jos niin kun lisää tämän lisäksi vielä
yhden ilmeisesti, koska se ei sitä sitten löytänyt ja ilmeisesti ne oli niin kuin liitetty valmiiksi. Tämä oli vähän ehkä nyt turhaan sekava vaihe tässä, mikä vie pisteitä tästä muuten tosi helposta asennuksesta, koska tähän meni nyt tämän sähläyksen kanssakin vaan reilu vartti ja tämän pitäisi olla ihan silleen asiallinen peli. Ja tosiaan normaaliin orbiin verrattunahan tässä on se, että tähän saa tosiaan vierasverkon tänne ja on muutenkin vähän tehokkaampi ja enemmän niin kuin parempi palomuuri ja tällaista. Ja 4 SSID:tä yhteensä, eli saa joo 3 eri verkkoa, niin kuin admin, employee, sitten IoT, ja se on hyvä, että on erillinen verkko kaiken maailman Internet of Thingsille, tai joku käyttää tai toistakin viimeistä sanaa siinä, ja sitten pystyy laittamaan guestin, jolla pystyy pakottamaan tietyn aloitussivun ja antamaan tietyksi aikaa sen ajan. Mutta joo, ihan vielä ei mene sillä lailla, olisi voitu sanoa vaikka, että joo, että nyt laita se satelliitti päälle, eikä että lähde nyt jahtaamaan tätä hanhea tässä, koska tässä olisi säästetty aikaa. Mutta muuten ei mitään, tämä oli niin kuin as advertised, ja niin kuin mä pääsin sanomasta, niin joskus näiden satelliittien liittämisessä on ongelma. Mutta ei mitään, katsotaan ihan pahuuttaa, mitä tämä antaa nyt speed-testillä tästä. Toki tämä on nyt vanha iPhone X, tässä ei ole Wi-Fi 6, mutta katsotaan, mitä tuolta tulee. Tämä on 100/100. 100/100 piuha. Ja sieltä näkeekin kivasti, koska kuinka se rupeaa rajoittamaan sitä, koska te aloitti 500. No sieltä tulee 105 megabipsiä alas. Ja ylöspäin samalla tavalla se alkaa tosi rankasta ja sitten se osuu siihen trotleen. Ylöspäin näyttää menevän 120-125. Eli ainakaan tuo ei nyt tuki tätä verkkoa. Kyllä kulkee data. Sitten tietysti kun tämä päättyy tämä koronasulku ja tänne tulee ihmisiä, niin sittenhän se vasta kokeillaan, kuinka se oikeasti toimii, mutta niin kuin sanottu, niin kestotestinä voin sanoa, että tämä oli tässä nyt 4 vuotta ja meillä oli 0 ongelmaa sen kanssa. Et katsotaan sitten vuonna 2025, miltä tämä näyttää. Mutta tässä tämmöinen käyttöönottovideo voi olla, että ei ole ihan nyt kohderyhmää kaikille tässä, mutta jos olette miettineet, miten tämmöinen otetaan käyttöön, melko helposti, kun ei ole puupää. Orbi Pro AX6000 Wi-Fi 6 -systeemi.